korkeakoulutuksesta tehdään maailman parasta korkeakoulutusta. Sitä ennen aion kertoa teille, miksi koulutus on tärkeää ja mihin koulutusta tarvitaan. Uskon renessanssin ajan sivistyksen ihanteeseen. Uskon siihen, että ihmisen potentiaali kehitykseen ja henkilökohtaisen kasvuun on rajaton. Uskon siihen, että jokaisen ihmisen sisällä asustaa voimaa muuttaa tätä maailmaa. Jokainen ihminen voi muuttaa maailmaa, jos uskoo itseensä, suhtautuu intohimoisesti siihen, mitä tekee, kehittää itseään ja kykyjään täyteen mittaansa, eikä koskaan anna periksi. Koulutusta tarvitaan siihen, että tämä valtava potentiaali, human capital, saadaan ihmisen ja yhteiskunnan käyttöön. Maksuton koulutus perusasteelta korkea-asteelle takaa sen, että meillä kaikilla on tasapuoliset mahdollisuudet kehittää itseämme täyteen mittaamme. Korkeakoulutus antaa eväät uuden luomiseen ja maailman muuttamiseen. Uutta luodaan yrityksen ja erehdyksen kautta. Tässä maassa tulee olla mahdollista yrittää ja onnistua, mutta myös epäonnistua. Yhteiskunnan on kannustettava nuoria tekemään rohkeita valintoja ja kokeilemaan siipiään eri aloilla. Opiskelijavalintauudistus, jossa päävalinnassa ensi kertaa hakeville varataan kiintiöt, ei saa estää nuoria hakeutumasta mielenkiintoiseen koulutukseen sen pelossa, että ala on vaikea vaihtaa myöhemmin. Miten he voisivat tietää, onko ala heille oikea, elleivät he kokeile sitä? Virheille on annettava tilaa, sillä ne ovat osa kasvamista. Mikään ei hidasta opintojen suorittamista enempää kuin väärä alan valinta, jolloin intohimo opiskelua kohtaan jää uupumaan. Kestävyysvajetta ei paikata rankaisemalla nuoria heidän valinnoistaan. Kestävyysvaje paikataan tuottavuuden kasvulla. Intohimo on ratkaisu moniin koulutustamme kohtaaviin haasteisiin. Liian usein korkeakoulumaailmassa keskitytään puhumaan vain korkeakoulutuksen rakenteista ja tutkintomääristä, siitä millaisia tutkintoja meillä tuotetaan ja kuinka paljon. Liian usein unohdetaan puhua oppimisesta, siitä mitä ihmiset korkeakouluissa todella oppivat ja millaisissa olosuhteissa oppimista tapahtuu. Yliopistojen rahoitusmalli ei valitettavasti kiinnitä huomiota osaamisen mittaamiseen tai juuri korkeakoulutuksen laatuun ylipäänsä. Suomalaisesta korkeakoulutuksesta tulee maailman parasta silloin, kun oppimiseen ryhdytään kiinnittämään nykyistä enemmän huomiota. Silloin,
kun meillä on opiskelijoita, jotka suhtautuvat intohimoisesti valitsemaansa alaan ja uuden oppimiseen, silloin syntyy uutta ajattelua, oppimista ja luovia ratkaisuja. Silloin meillä on opettajia, jotka suhtautuvat intohimoisesti opiskelijoidensa ja opettamiseen. Silloin opetuksessa kiinnitetään huomiota oikeisiin asioihin ja opetuksesta tulee laadukasta kuin huomaamatta. Silloin, kun meillä on yhteiskunta, jossa suhtaudutaan intohimoisesti yrittämiseen ja uuden luomiseen, ja joka kannustaa meitä kaikkia olemaan rohkeita ja tekemään parhaamme, ja joka tarjoaa turvaverkon ja mahdollisuuden yrittää aina uudestaan, kun välillä epäonnistumme. Silloin meillä on yhteiskunta, jossa syntyvät tulevaisuuden innovaatiot ja hyvinvointi. Koulutuksen tulee sytyttää tämä intohimo meissä jokaisessa. Meidän tulee löytää se itsestämme. Meidän kaikkien tulee löytää se oma juttumme, joka kiehtoo meitä ja saa meidät nousemaan ylös sängystä aamuisin. Meidän tulee löytää oma tapamme muuttaa maailmaa. Ylioppilaat, älkää pelätkö yhteiskunnan teille asettamia vaatimuksia. Vaatikaa itseltänne eniten. Vain te voitte asettaa rajat omalle potentiaalillenne. Olkaa vastuussa omassa oppimisessanne. Älkää kavahtako haasteita. Koulutuksen ei tule olla helppoa. Koulutuksen tulee olla vaativaa. Koulutuksessa on kyse kasvamisesta, eikä kasvu ole koskaan helppoa. Maailmaa muutetaan vain suurin ponnistuksin. Kansanedustajat ja uusi eduskunta. Vaalit ovat takana. Nyt on aika lunastaa annetut lupaukset. Koulutus on yhteiskunnan moottori, voima, joka vie tätä maata eteenpäin. Pitäkää siitä hyvää huolta. Älkää leikatko sen resursseista. Tehkää pitkäjänteistä, suunnitelmallista koulutuspolitiikkaa. Olkaa kiinnostuneita korkeakoulutuksen laadusta, siitä millaista osaamista korkeakoulut tuottavat Suomeen. Antakaa opiskelijoiden keskittyä opiskeluun. Älkää leikatko opintotuesta. Panostakaa meihin ja meidän hyvinvointiimme, sillä tulevaisuuden Suomi näyttää siltä, miltä me näytämme tänään. Johtakaa tätä maata, mutta kuunnelkaa meitä opiskelijoita. Jos ette kuuntele, niin me tulemme kyllä tarvittaessa kertomaan mielipiteenne Helsingin Kansalaistorille tuhansien vahvuisena joukkona, kuten teimme maaliskuussa opintotuen rajauksia käsiteltäessä. Muistakaa opiskelijoiden voimaa. Ylioppilaat, olkaa intohimoisia, olkaa rohkeita ja muuttakaa maailmaa. Ryhtykää tähän toimeen kuitenkin vasta huomenna, sillä tänään on vappu ja juhlapäivä.
päivä. Pitäkää toisistanne huolta. Ylioppilaat,